Minä olen Virpi Ukkonen ja tänään olen tutustumassa Lahden Hiusklinikan palvelutarjontaan. Asiakkaita on tulossa päivän aikana 9. Tulen seuraamaan hiusten erityyppisiä värikäsittelyjä ja leikkauksia, hiustutkimusta, hiusten pidennyksen ja hiustuuhenteen laittoa. Tutustun myös perukkeihin ja turpaaneihin. Täällä on tänään palvelemassa asiakkaita aivan upea supertiimi Anne, Miia, Veronika ja Inka. Sukelletaan yhdessä Lahden Hiusklinikalle hiusten ihmeiden tekijöiden joukkoon. Olen Anne Rampa-Pajuvesa Lahden Hiusklinikalta. Olemme luonnonmukaisesti hoitava parturikampaamo. Teemme hiusjuuritutkimukset, kapillaarihoidot, femerhoidot. Ja sen lisäksi meillä on perukkimyynti, lisäkkeet, teemme sporttiperukit, mittatilaustyöt ja tätä valikoimaa löytyy. Sitten meillä on myöskin luonnonmukaiset kasvivärit ja olemme myös normaalisti toimiva parturikampaamo. Tervetuloa Lahden Hiusklinikalle. No niin, huomenta Sari, sä oot tullut tänne Lahden Hiusklinikalle kaunistautumaan Inkan taitavien käsien alle. Mitä sulle tehdään tänään? Itse asiassa nyt en tiedä, koska olen antanut vapaat kädet. Ja oikeesti? Joo. Onko sulla useinkin käynyt sillä lailla, että kun sä tuut tänne? Kyllä mä aika usein annan vapaat kädet, että saa tehdä niin kuin näkee. Käytkö sä täällä usein? Onko tää sellainen vakiopaikka? Siis joo, kyllä, mutta enempi Orimattilan liikkeessä käy. Aha, no niin, joten kuitenkin tuttu kampaaja aina tässä joo, paikalla. Joo, kyllä. Hienoa. Nyt Sari on saanut ihan uudet hiukset. On vähän vaalennettu ja leikattu ja muotoiltu. Miltä Sari tuntuu? Ihanalta. Tää on aivan upea väri. Tykkään kovasti. No, mitä sä meinaat nyt uusilla hiuksilla seuraavaksi tehdä? No nyt mä luulen, että mä menen ensimmäiseksi kahvilaan. Lähden kahville ja käyn näyttämässä uusia hiuksia. Hienoa, kyllä noita kehtaa näytelläkin. Tarja, sä oot tullut tänne Lahden Hiusklinikalle kaunistautumaan, niin mitä sulle tehdään tänään? No mulla värjätään nämä hiukset kasviväreillä. Kasviväreillä? Joo. Okei, no miten, miksi sä haluat tuon kasvivärin? Onko se jotenkin erilainen no, juttu? No sitä mä en tiedä, mutta mä uskoisin, että se on, että mä ainakin oletan, että se on vähän vähemmän kova käsittely. Ja sit musta on kiva ajatella, että jos kasveista saadaan värejä ja sitten se olisi ehkä vähän luomumpi, en tiedä, katsotaan. Okei, no joo. Katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi täällä. No. Hienoa. No niin Veronika, sä laitat nyt tätä kasvisväriä, niin kerrotko mulle, että miten tää eroaa niistä synteettisistä väreistä? Eli tää on luonnollinen väri ja se on synteettisen värin niinku vaihtoehto ihmisille, jotka haluavat hoitaa hiuksia ja hiuspohjaa. Okei. Tuleeko siitä sitten parempa tulos kuin tuollaisesta synteettisestä väristä? Onko siinä mitään eroa? Luonnollisempaa tulosta. Okei. Ja sitten ravintoaineet hoitaa hiuspohjaa ja hiuksia. Hyvä. Hienoa. Laitanut Tarjalle aprikoosi kasvivärin hänen oma vaalean pohjaa. Ja sitä on tullut lämmin, luonnollinen, hyvin tommonen kiiltävä näköinen hius. Miltä sinusta tuntuu?
No mä tykkään tästä tosi paljon, että on sellainen tosi niinku vaihteleva ja luonnollisen värinen, mistä mä niinku, sitä mä odotin, ettei ole mitään semmoista punertavaa, ja tää on tosi kiva. Ja se tuntuu niinku kevyeltä, ja nämä hiukset tuntuu tosi hyviltä. Että mä oon tosi tyytyväinen kyllä. Hieno. Kiitos. Kiitos. Kotimaisella kasviväreillä tämmöinen kupaariruskea värin ja hyvin luonnollinen, syvä ja kaunis. Sitä on tullut ja kotihoitoohjeeksi. Hän saa sitten kasviväriä tuoden hiuksille tarkoitettu samppoa ja yrtietika huuhden hoitoaineeksi. Ole hyvä. Kiitoksia. Väri on tosi kaunis. Tykkään. Ihana, että tykkään. Kiitos. Ja mitä sä oot Emmille tänään tehnyt? Me ollaan tässä laittamassa pidennyksiä, että vähän lisää tukkaa. Meillä on tämmönen BB Hairin slaavihius, tää on aivan mahtava. Onko se ihan aito hius? On. Tää on ihan aitoa hiusta ja tää on teippikiinnityksellä. Eli laitetaan teippi, nostetaan, oma hius jää väliin ja laitetaan vastakappale. Se sulkee sen ja pysyy kyllä kuin tauti. Että jos vaikka vähän repäsiskin, niin juu, sit lähtee enemmän melkein, en melkein lähtee oma tukka kuin pelkästään toi. Et okay. Tällä saa tosi luonnollisia, kauniita, mahtavia. Et täällä on Emmin oma tukka, niin kyllä siihen kummasti vaan mittaa tulee lisää. Ja sitten tää hius on vielä semmonen, kun tää on mahdollisimman vähän käsitelty. Tää mahdollisimman vähän takkuuntuu. Niin tätä voi kevyesti sävyttää, jos tarve vaatii, että jos halutaan semmosia erikoisempia värejä. Hienoa. Sitten tosissaan kotihoitotuotteet on tosi tärkeitä, että ei hiusta mene pilaamaan sit millään ostin halvalla kuin sain tuotteilla. Et Emmillekin lähtee tosta sit mukaan ihan noin BB Hairin omat hiustuotteet. Kokeillaanpa sulle vähän menotukkaa, että minkälaista voit vaihtaa vähän tyyliä. Ja täällä on vähän tämmöisiä käsin tehtyä ja konetyötä. Ja wow, aika hieno. Tai siis hieno. Täällä on aika hieno. Harmaa pilahteen. Ja mehän tehdään myös sitten mittatilauksena näitä. Tätä on muottihiuksia. Tässä niin kuin näkee, että hyvin monenlaiset mallit käy. Se on vain itsestä kiinni, kuinka rohkeasti uskaltaa lähteä liikenteeseen. Jotka on siis maitopuuvillaan ja bambuuta. Aloitetaan tämmöstä yksinkertaisemmasta mallista. Vähän ohuempi. Voi vähän eri kohdassakin se. Hauska. Siellä on tämmönen yksityis. Sä oot
tullut hiustutkimukseen aikaisemmin tänne Lahden hiusklinikalle, niin mikä sut sai tulemaan tähän hiustutkimukseen? No mulla oli tosi paljon hiusten lähtöä ja huolestuin siitä sitten, kun se ei muutamassa viikossa mennyt ohi. Ja sitten näin tämän paikan mainoksen ja tarjoaa tällaista hiustutkimusta ja sitten tulin tänne. Hienoa. No niin. Eli nyt ollaan tässä vaiheessa, kun sä oot silloin tammikuusta oikeastaan aloittanut nämä hoidot. Ja silloinhan löytyi talipunkkia ja vähän ravinnon puutteisiakin ja juuria, stressijuuria ja jähmettynyttä talia oli hiukan ja maitojuuria. Mutta nyt tosissaan löytyi todella hyvä juuri täällä ja muutenkin, kun katsottiin jo taas vähän aikaisemmin, asia on parantunut tosi paljon ja sä oot tehnyt kyllä tosi turvalliset kaikki hoidot ja syöt hyvin. Ja kyllä, joo. Terveellisesti. Kyllä, joo, tein näitä sun suosittelemia muutoksia ruokavalioon ja erittäin tyytyväinen kyllä olen sitten tuloksi. Todella hyvin näkyy täällä, että joo. Oot niin kuin tehnyt asiat niin kuin pitää. Tosi hienosti, mutta on sulla aika hyvin tuo hius lähtenyt tasan. Kyllä, tää lähtee näkyy. Että siellä on todella otsatukkaakin, paljon. Mitä mulla ei ole ollut tämmöistä. Yleensäkin ympäri tätä päätä niin on todella hyvä. Kyllä. Että jes, kannatti. Jatketaan. Kyllä. Hyvä. No niin, asiakas on täällä nyt Beamer-laitteessa, joka on sellainen, joka laittaa tuon mikroverenkierron kiertoon, jota meissä on 3 kertaa toi maailman ympäri. Ja sillä nyt tehostetaan sitten esimerkiksi ravinteiden kulkemista verisuonistossa. Ja no niin, nythän turvehoito tehty ja sitten mä laitoin tänne vielä tällaisen Vieson maskihoidon tuonne pituuksiin, kun päänahkahan ei enää mitään tarvitse. Plus myös sitten Vieson nämä viimeistelytuotteet, pastaa ja vähän keeliä ja viimeisenä marokkoilia ja sitten tämmöistä vahaa sinne. Ja näin hieno kiilto ollaan näihin hiuksiin saatu. Että. Ja totta kai vähän viimeistelin tällä GHD-pyöräharjalla. Tyyne. Mitä sulle tänään tehdään? Jotain väriä ainakin laitetaan. On vähän kulahtanut ja muuta en sitten tiedäkään vielä. No niin, nyt me ollaan Tyynen kanssa käyty pesulla, pesty värit pois ja sitten mä laitan tämmöisen akuispyyhkeen tälle, joka on tehty tällaisella omasta akuitikstekniikalla. Elikkä tää kuivattaa hiukset 5-10 kertaa nopeammin kuin normaali proteepyyhe ja sitten ei sisällä mitään mikrokuituja. Tämä on nyt kuule tässä ja mä käytin tähän vähän GHD:n muotoilutuotteita sinne alle ja sitten mä käytin tätä GHD:n uutta pyöräharjaa ja näähän on silleen hyviä, että kun nämä ei polta hiusta, eli täällä on semmoinen systeemi, joka pystyy mittaamaan, laskemaan sun hiuksen kunnon tyvästä latvaan. Eli se ei polta sitä koskaan missään tilanteessa, vaan se lämpö pysyy aina hyvänä. Ja tämä tekee todella loistavaksi myös kiilo. Tämä on aina kuivaan hiukseen viimeistely. Sitten mä vähän supsautan. Myös GHD:llä on tosi hyvät harjat, että näitä käytetään täällä. Mä vähän laitan sinne viimeistelyyn sulle tämmöistä kiiltosuihketta, vaikka tämähän on niinku joo, loistava kiilloltaan muutenkin. Eli nyt pääsiäisenä tehdyt kiharat on suoristuneet ja suoristettu ja pituuskin kasvanut, kun leikattiin silloin Tyynen pitkistä hiuksista aika paljon lyhkäsempiä. Nyt se sitten taas saa vähän kasvaa talvella. Sillä mennään.
No ne. Tää on ihana. Sun silmäkki tulee niin paljon enemmän esille. Tää on Vellan. Vella on kyllä ihan mahtava. Yes. Kiitos. Okei. Mitähän me tehtäis? Oiskohan meillä jotain uutta ja ihmeellistä? Ehkä. Hei, joo. Mitä sä sanoisit, jos leikataan noin lyhyeksi, tehdään tänne kihara, semmonen ihan törkeen pienelle rullalla, oikein semmonen tulitikkukihara. Lähdetään kokeilemaan. Kokkolataan. Okei. Yes. Yes. Semmonen siitä tuli. Mitä sä dikkaat? Tähän tulee aika hyvä. Aika kuuma. Erikoinen. Kyllä. Aika tykki. On kyllä. Laitetaan tällä kertaa vähän lisätukkaa, sitten vähän kuorin hiuspohjaa sieltä kaiken ylimääräisen pois. Mm. Sitten tehdään taikatemput, liimataan sulle uusi tukka. Sitten me vähän muotoillaan sitä ja leikataan sen nätiksi. Ja siis se on niin ohutkin, että vaikka joku silittää päätä, niin sitä ei kukaan niinku, sitä ei ihan oikeasti kukaan huomaa sitä eroa. Onko niiden kanssa ollut siis semmoista, kun siis mua eniten niin kuin jännittää tai askarruttaa oikeastaan niin kuin se, että niin rupeeko se kutiaamaan tai tekeekö se jotain semmoista? Hiuspohja, jos sulla kutiaa hiuspohja muutenkin, niin totta kai sitten no. Milloin missäkin. Mutta se on niin hengittävä ohut, että sähän peset sen ihan samalla tavalla kuin hiuspohjan. Ihan normaali elämä. Saa saunoa, saa uida. Se on aito ohjusta. Ja ihan leikattavissa, värjättävissä, kiharrettavissa, suoristettavissa. Hei, me lähdetään pesulle. No niin, ja täällähän on ihan erinäköinen mies pukilla. Mitäs Mia, sä oot tähän mennessä nyt tehnyt Tompalle? Me käytiin Tompan kattos pesulla ja sitten me vähän lisättiin Tompalle tänne tukkaa. Laitettiin tommonen tupee. Nyt me lähdetään tätä vähän muotoilemaan tässä ja keventää ja leikataan se oikeaan malliin, että nythän tää on tämmönen melko pitkä, että saadaan siitä oman näköinen. Ja tää on tosiaan liimalla kiinni, että vaikka vähän tukkapöllyä sais, kirurgin liimaa käytetty, ei pitäs, tai siis ei allergisoidu. Ja tätä saa ihan, niin tää nousee hiuspohja mukana, että tää on hyvin kiinni. No niin, Mia, onko sulla mitään kotiohjeita Tompalle näiden uusien hiusten kanssa? Joo, eli samppoo hoitoaine Akroxen, samoin lakka ja geeli. Kannattaa käyttää niitä, ne on turvallisia aineita tälle hiukselle. Ja nyt mä lähden muotoilemaan tätä, tehdään tästä sun oman näköinen. Tää kestää ihan normaalia elämistä, uimista, saunomista, lenkkeilyä, kypärät. Kuumuutta se ei kestä, mutta muotoilla föönillä saa, mutta ei saa käräyttää. No niin! Kohta ollaan pikkuhiljaa valmiina. Miltä se rupeaa tuntumaan? Siis pikkuajassa aika iso, siis radikaali muutos, mutta että niin tietysti ensituntemukset on semmoiset, että kun ei oikeastaan elinkaaren aikana niin tätä määrää hiuksia ikinä ole päässä ollut. Ja sä näytät ihan sika hyvälle, ei voi muuta sanoa, että paranee vaan koko ajan. Nää on Heinilä, Hius Extra Heinilä hiukset ja nää on ihan mielettömät. Nää on niin ihana käsitellä ja nää toimii tosi hyvin. Ja tosiaan täällä ei tunnu tää rajakaan ollenkaan, että se liimauksen raja.
Et ihan mielettömän hyviä. Heillä on muutenkin ihana henkilökunta. Ja... Tuntuma on ihan hyvä. Joo, hyvä. Inka on täällä levittämässä väriä Jasun upeisiin hiuksiin. Mielenkiintoisen värinen. Onko Inka tää joku erikoisväri, mitä sä tähän laitat? Siis joo, tää on elumeen. Elikkä tää on periaatteessa vähän niinku suora väri, mutta tässä on kestovärin kesto. Ja sitten tää on ammoniakiton. Tässä ei ole vetyperoksidia. Sitten tää on Allergialiiton suosittelema. Hienoa, joten allerginenkin voisi mahdollisesti. Kyllä, tämä on sellaisille oikein sopiva vaihtoehto. Hienoa. Palataanpa asiaan sitten, kun nähdään, minkälainen on lopputulos. Kyllä vaan.